Jere Sallinen, ensinnäkin onnittelut mahtavasta voitosta tänään. Minkälainen yhteenveto tuosta pelistä? Kiitos. Hyvä peli. Hyvin aloitettiin. Pelattiin tosi hyvin pelin sisällä. Pelattiin kovaa ja tehtiin paikoista maali. Hyvä peli. Sulle se ottelun kolmas maali. Kerro vähän siitä, miten sen maalitilanne syntyi. Virtasen perä voitti siinä punaviivalla kiekon ja Jore polkas 2-1 ja heitti hyvän syötön ja sit silmät kiinni ja ylös. Kyllä olisi vissiin aika täyden päivätyön tänään sai tehdä, oli aika paljon alivoimaakin ja sitten puolestaan ylivoimaa eli erikoistilanteita aika paljon tänään. Joo, kyllä oli aika rikkonainen peli oli. Se totta kai vähän verottaa 5-5 peliä, mutta hyvin klaarattiin ne, ihan hyvää YV-t oli ja tapettiin ne AV-t, mitä oli. Pystyykö mitenkään vertaamaan noihin kahteen edelliseen peliin? Lähtökohdat oli se, että tämä olisi se kovin vastus tällä viikolla, mutta oliko asia näin? No joo, kyllä mun mielestä vauhti ainakin oli kovempi kuin olisi aikaisemmissa. Kaikkihan nämä on kovia pelejä. Totta kai noin kärkipään joukkueet vielä, niin niistä huomaa. Seska on tosi kova työmoraali. Se saa painia ihan tosissaan. No minkälainen yhteenveto sitten oikeastaan tästä koko viikosta? 3 peliä, 3 voittoa, niin sen suhteen nyt ei ainakaan yhtään paremmin voi mennä. No joo, ei. 3 voittoa, sä sen sanoit. Se on hyvä juttu. Eteenpäin. Jees, kiitoksia tästä ja ei muuta kuin tsemppiä keskiviikkoon. Kiitos.